kaikki leppäpirkat, eli Blokka ja Pirkka on tää taas. Ja siis mä ajattelin vaan tehdä tällaisen nopean infovideon, eli mä oon tehnyt IG-tilin tälle mun YouTube-kanavalle, johon mä aion niinku päivittää tosi realistisia kuvia mun arkielämästä. Ja siis tän IG-tilin ideana on se, että pääsette seuraamaan mun elämää sille ilman mitään feikkaamista tai mitään. Ja siis tää nimi näkyy tässä alhaalla, et käykää seuraa. Eli se on niinku Blokka ja Pirkko ihan tälleen vaan. Ja siis moi moi kaikki läppäpirkot. Nähdään seuraavassa videossa. Kuvaks? Hashtag healthy life. Vahiket opiskelijat on ihan sama. Jep. Hei Venä, tossa olisi niin hyvä kuva mun IG-feediin. Totta muuten. Haluatko sä ottaa musta pari kuvaa nyt? Joo, voin mä. Jalka siihen renkaalle. Upeet. Mä tiedän. Mun mielestä näistä tuli ihan sikahyviä. Kato nyt tätäkin. Siis no kaikki on ihan sikasurkeet. Meidän pitää ottaa kaikki uusiksi. Onks mä hyvin? Joo, ok. Eiks tää ihan sika hyvä kuva? Joo, tosi hyvä. Okei, mä varmaan laitan tän mun IG:seen. Joo, kannattaa. Joo. Lähetäänkö? Joo, me kierretään vielä kouluun. Pitkästä aikaa! Hei, tuutko sä sisällä? Mä keitin kahvia. Joo. Meille. Ihanaa. Tässä on sit sitä kahvia. Haluatko maitovara? Joo. Siis mä en ymmärrä, miten jotkut oikeesti voi juoda niinku pelkää tee. Niinpä. Onko se niinku oikeesti jotain hullua? Ai niin, mä muuten tein uuden videon.
Siinä mä kerron siitä, kuinka mä alan päivittää IG tosi aktiivisesti. Joo, mun täytyy mennä heti Joo, kattoo. sun pitää käydä seuraamaan mua kans. Joo. Haluatko sokeria? Joo. Jääks sinne? Joo. Mitäs sille sun kanavalle? En mä tiedä. Mä sain just 12 tilaajaa täyteen. Oi! Ei Musta luoja. tuntuu, että kohta mä pääsen jonnekin. Joo, siis mullakin oli siis se, kun sai 12 tilaa ja se oli, se oli niin mahtavaa. Ai niin, pakko ottaa IG-kuva kyllä tästä. Totta. Toi oli hyvä idea. Saaks sä näkyy tässä? Mä voisin ottaa Joo. semmosen missäkin näin. Joo, kyllä mä kuulen sua. Okei, joo, mä menen usko. Usko ajan. Vittu. Oisko... Verkki. Nyt on vähän paremman näköistä kuvaa. Oisko tää filtteri hyvä? Joo, ihan ok. Hei, wifi nyt! Noin, hyvä se. No niin, wifi. Nyt mennään. Hei, pissaa. Ja mä oon tullut tänne sen takia, että me lenkkeillään. Kun mä tulin tänne sen takia sun kanssa, että se pissaa. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Oh my god, Pitkan elämä on niin täydellistä. Äläpä mieti, kun meilläkin olisi tämmöstä.